Siis välillä mä oikeasti mietin, että mihin tämä maailma on menossa. Ensinnäkin, eikö lähtökohtaisesti huumeiden käyttö ole laitonta ja hallussapito ja myynti, niin miten voi olla, että meidän verorahoilla maksama Yle pyörittää tuollaista paskaa ja kuvaa jotain laitonta TVC:n tai Yle Areena? Siis toihan on laitonta sisältöä. Miten toi on niinku mahdollista? Tai miten tollasta voidaan kuvata meidän ihmisten verorahoilla? Firmassa, missä minä olen töissä, mitä minä en nyt mainitse, niin mä oon kuullut millaisia lukuja meidän firma maksaa Ylelle joka vuosi, vaikka me ei yhtään kulutettaisi sitä paskaa. Se on aivan älytön rahareikä se Yle, mihinkä suomalaisten rahoja menee. Niin sen rahan voisi ottaa sieltä pois ja pistää vaikka lähihoitajille tai jotain vastaavaa hienoa. Eli kyllä noita parannusehdotuksia olisi. Siis Yleltä saisi ihan suoraan pistää aivan minimiin nuo palkkatulot ja niin, että tulisi pelkät Yle-uutiset ja that's it, eikä mitään tollaisia paskadokumentteja. Mä en ymmärrä, mikä tossa on järki. Sillä rahalla voitaisiin maksaa noille ihmisille se hoito, että ne pääsis hoitoon siitä huumeriippuvuudestaan, mutta ei. Siis niistä kuvataan dokumenttia, miten he eivät pääse hoitoon verorahoilla. Kun sillä rahalla voitaisiin laittaa ne ihmiset hoitoon, mutta sillä ei ole väliä. Kuvataan, kun ne käyttää huumeita ja niillä on elämä aivan perseestä. Tossa ei ole mitään järkeä. Siis kelatkaa, että jengi poikotoi Fröbelin palikoita sen takia, että niiden jotain vanhoja videoita näytettiin TV:ssä, missä ne vääntelee naamaa niinku kiinalaisiksi tai pitää jotain intiaanivaatteita. Se on niinku kauhea ongelma ja MTV poisti koko Fröbelin palikat olemasta niiden sivuilta, koska ne oli kuulemma loukkaavia. Tai jengi poikotoi jotain Vilma Nissistä, joka niin kuin vertas Vantaan Hakunillaan Somaliaan ja sai kauheat paskat niskaan siitä, tappouhkauksia ja muuta. Mutta sitten tämmönen huumeiden käyttö TV:ssä on ihan okei ja siinä ei ole mitään. Siis aivan crazyksi on maailma mennyt. Moni ei uskalla sanoa tätä ääneen, mutta mä sanon moro.